Se järvestä tai merestä nostettu kala on arvossa ihan laajaltikin tämän kansan keskuudessa. Marketin kalatiski näyttää sekin aika hienolle. Mutta nykyisin kauppojen myydyin kalatuote on kalapuikot. Kalapuikkoja osaavat kaikki kuumentaa eikä ruoan valmistukseen kulu ylimääräistä aikaa. Suomen kalaruoan ystävät on yhdistys, joka ajaa kalaruoan asiaa. Mitä todennäköisimmin kalapuikot ovat yhdistyksen niin sanotulla mustalla listalla. Yhdistyksen puheenjohtaja Heikki Karjalainen on armoitettu kalaruoan puolesta puhuja. Seuraavaksi kuulet muun muassa pari aivan uutta kalaruokalajia. Toimittajamme Sammy Väisänen. Tämä on 5 vuotta vanha yhdistys, niin kuinka paljon teillä on jäseniä tässä? Tällä jäsenmäärämme on 55. Jäsenmäärä koostuu ympäri Suomea. Meillä on Oulua myöten jäseniä. Meillä on Koillismaalta jäsen, joka on Kuusamon takana. Porista on jäsen. Että olemme maanlaajuinen järjestö. Kuitenkin, vaikka näin vähäinen. Kalaruoan ystäviähän on Suomessa paljon, mutta valitettavasti jäsenmäärämme on hieman pieni vielä. Tästä yhdistyksestä vielä sen verran. Kuinka paljon teillä on naisia? Naisia on melkein puolet. Se on kuitenkin aika kova määrä. Moni luulee kuitenkin, että tämä on tämmöinen herrakerho. Niin, herra- ja rouvakerho, sikäli tietysti ollaan nyt keskikä. Meillä on lähelle 50 vuotta ja siinä on tämä huolestuneisuus näillä jäsenillä takana. Ehkä omien lasten ruokakäyttäytyminen, niin kuin alussa totesin. Ja suomalaisesta kalasta välittäminen. Se on sellainen meidän kalavarat on niin hienoja, että se on sääli, että me tuhlaamme niitä ja emme kalasta. Kalastuselinkeino on häviämässä kokonaan. Lohta tuodaan ja muuta ulkomailta tuodaan kalaa, että ne on hankalia paikkoja. Ja sitten kun ajatellaan jotain kalaruokaa ylipäänsä, kalan syöjiä on ympäri maapalloa todella paljon. Tiedätkö, onko tämmöisiä vastaavia kerhoja muualla päin, esimerkiksi vaikkapa Eurooppaa? Enpä ole kuullut suoranaisesti kalaruokaan erikoistuneista kerhoista. Tiedän tämän Slow Food-järjestön, mikä tavallaan myöskin tekee kalaa, mutta se tekee myöskin muuta. Eli se ajaa tämmöistä perhekohtaista ruokakulttuurin edistämistä, eli missä vietetään sen ruoanlaiton yhteydessä aikaa yhdessä. Minkälaisia tempauksia te järjestätte? No meillä on ollut, siis mehän läksimme liikkeelle siitä, että me läksimme perustamisen jälkeen viemään kalakukkoa Eurooppaan. Eli meillähän odotamme jännittyneenä pikkuhiljaa tämän vuoden loppuun pitäisi tulla tämmöinen EU-direktiivi kalakukolle, jossa me haemme tämmöistä kalakukon tekotavan suojausta. Sille haetaan aluesuojausta, niin kuin tämmöinen puikula perunasai meillä, joka on tämä Lapin puikula, jossa todettiin, että se kasvaa vain siinä Lapin karussa ja lyhyen päivän olosuhteissa. Etelä-Suomessa kuulemma se on mennyt mössöksi, kun on yritetty kasvattaa, että se vaatii tämmöisen itulaisen maaperän. No, tämä kalakukko on taas sitten niin kansallinen tuote, ja kun meillä karjalaisetkin evakot tulivat ympäri maata levittäytyvät, asutettiin, niin kukkoja tehdään jopa Vaasassa ja Kokkolassa. No, kukon hakemus on meillä siellä, se oli meillä semmoinen työläskin, ollaksemme ry-pohjainen ja vapaaehtoisella voimin toimiva järjestö, niin se oli työläs. Sen jälkeen meillä oli tämmöinen valtakunnallinen kilpailu, mikä meni aika mukavasti myöskin lehdistöön, eli me saatiin paljon kalaruokaohjeita, 100 ympäri Suomea. Tämä oli paras kalaruokani ohjekilpailu niminen, ja siinä jaettiin sitten tietysti aikakalaisia palkintoja, ja sen voitti ahvenfilekeitto Porista. Sitten kunniamaininta annettiin Hauenpää Vellille. No nyt kun on kerran tämmöinen Suomen kalaruoan ystävät, Makkara-klubikin löytyy, koskahan sitten, missä vaiheessa kasvikset saavat oman vastaavan ryhmänsä? Niin, se voisi olla hyvä ajatus. Voisi olla erikseen purjopojat ja sipulisiskot. Nova. Radio Nova.